Miestä koitellaan nyt kyllä tossa. Nyt on 5-7. Oliko se 5-3 vai 5-4 vai 5-5 tehnyt? Mä en muista siitä. Eikö nääkin oo kokeen? Joo. Eihän nekään oo mennyt vielä. Ei. Miestä vaihtaa. Eikö nyt on sitten oma tuu? Oot oma mies. Koska se nyt koittaa tota reunaamia. Viis kaks. Ei ollut. Joo.